Moi! Miten sä kesällä yliopistolla? No mä teen mun kesäopintoja. Oot sä tehnyt ikinä meidän kesäopintoja? Yliopistomia? Niin. Oon mä joskus tehnyt. No niin. Ne on aika käteviä ja mulla sattui semmonen kesä, että ajattelin tehdä niitä enemmänkin. Niin... Yes. Mistä niitä voi löytää? Yliopiston sivuilta löytyy oma kesäopinnot. Välilehti uf.fi/kesäopinnot. Ja täältä löytyy sitten opetustarjonta. Ei aloittain. Vitsi, mitä siistiä. Täällä muun muassa meillä luonnontieteessä on diffistä ja sitten ilmastonmuutosta ja fotoniikkaa. Onko nämä niin kuin Itä-Suomen avoimen yliopiston kautta? Joo, on. Eli näitä voi tehdä suurimman osan verkossa ja myös muut kuin meidän tutkinto-opiskelijat. Ei vitsi, miten siistiä. Pitää kyllä itsekin käydä tsekkaan nämä. Kannattaa käydä kurkistamassa. Täällä on tosi paljon semmoisia kursseja, mitä pystyy liittämään tutkintoihin ja sitten ehkä myös sivuaineita. Hei, tsemppii kesäopintoihin. Kiitos. Ja hei, osalle näistä voi ilmoittautua vielä heinäkuussa, että kannattaa katsoa, olisiko siellä jotain mielenkiintoista. Pitää käydä katsoa. Yes, moi. Moikka. Jos sä kiinnostuit meidän kesäopinnoista, niin käy kurkkaan tuolta meidän tarjonta vielä tälle kesälle. Ja jos tuntuu, että kaipaat ohjausta myös kesäopintojen valintaan, niin tuoltapä löydät meidän avoimen henkilökuntaa sitten auttamaan. Ja toki mulle ja Annille saa aina laittaa viestiä tuolla Instan puolella